No niin, rauhan terveysystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Ja otetaan tämä toinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku ja 19. Niin kuin tutuksi käynyt, että me näemme tämän pohjan, miksi me tutkimme Jumalan sanaa ja profeetiaa. Ja sitä lujempi on meille nyt profeetallinen sana, ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa teidän sydämissänne. Profeetia on tiettyä aikaa varten, ja Raamattu sanoo, että profeetoiminen lakkaa. Sille on tähän aikaa varten on merkitys. Siellä sitten kun me ollaan Herran kasvoja katselemassa iankaikkisuudessa, niin sitten enää profeetian sana ei ole siinä vaiheessa enää tärkeä, koska sille ei ole enää meille tarvetta. Silloin se tieto, mikä meillä on nyt vajavaista, niin sitä tulee täydellistä. Mutta tämä aika, missä me eletään, on äärettömän tärkeä, kuinka me vaellamme. Ja on hyvä ottaa vaari Jumalan sanasta. Kaikkinensa, se ohjeistuksista, sen kehoituksista, sen osoittamista tien viitoista ja kokonaisuutena Jumalan sanasta. Ja profeetiahan Raamatun sanassa on todella paljon. Jotkut teologit ovat arvioineet, että jopa noin 1/4 koko Raamatusta on profeetia. Myös Uudesta testamentista verrattain suuri osa koskee profeetiaa. Ja me mennään näihin lopuajan kuvioihin niin kuin on ollut tapana, koska me elämme lopun aikaa. Se, että pitääkö lopun ajasta puhua sitten niin paljon, niin erityisesti meidän ajassa siitä tulisi puhua, koska se on meidän ajasta puhumista. Se on meidän aikaa varten tarkoitettu nämä Jumalan sana, mikä on 2000 vuotta sitten nämäkin Jeesuksen sanat kirjoitettu, ynnä nämä muut profeetiat, jotka vanhimmat ovat jopa 4000 vuoden takaa kirjoitettuja. Ja voidaan nähdä, että ehkä jopa vielä vanhempiakin osaset sieltä, kun mennään sinne aivan Edenin tapahtumiin ja näin, niin mennään tuhansien vuosien taakse. Ja näille on siis joku tarkoitus tälle Jumalan sanalle, kokonaisilmoitukselle. Ja se on sinällään ihmeellistä, että tämä siunattu Jumalan sana, että se on juuri tätä aikaa varten. Senkin ystävä, kun elät nyt tätä aikaa, niin syystä tai toisesta Jumala on synnyttänyt sinut juuri tähän aikaan, tähän erityiseen aikaan, kun me voimme nähdä nämä Jumalan sanan asiat toteutuvat silmiemme alla. Onhan se toki ollut erikoinen aika elää silloin, kun Jeesus on maan päällä kävellyt. Ja varmaan me monet olisimme halunneet nähdä tuon ajan. Mutta myös tämä aika, missä me elämme nyt, juuri ennen Jeesuksen toista tulemusta, niin se on myös aivan erityinen aika. Ja siellä on aivan erityiset ohjeistukset juuri tätä aikaa varten. Ja sinällään tämä on erittäin merkittävä tutkia Jumalan sanaa profeettia, koska se on tätä päivää varten. Se on ajankohtaisempi kuin päivän lehti. Ja me otetaan täältä Luukkaan evankeliumin 21. luku, Jeesuksen sanoja. Ja hän puhuu näistä tulemuksen merkeistä sitten, että hänen tulemuksensa lähellä Herra tulee. Ja Jeesustahan on odotettu kauan. Ja kaikki nämä merkit ei ole silloinkaan ollut näitä vajavaisesti tutkittu, mutta mitä lähemmäksi me mennään, niin sitä enempi ne kirkastuu. Se palapeli ikään kuin valmistuu koko ajan, kun me näemme. Ja Raamattu vielä lupaa siitä Danielin kirjan lopussa, Danielin kirja 12 ja 4 sanoo siitä, että profeetian sana, että se on lukittu lopun aikaan asti. Ja silloin tieto lisääntyy ja monet sitä tutkii ja silloin se avautuu. Ja me olemme juuri nuissa askelissa, me tutkimme jotakin Raamatun profeettiaa. Ja niin kuin sanottu, niin se on vajavaista meidän profeetian tutkiminenkin. Ja siinä mielessä on erittäin tärkeää, että sinä ystävä itse olet hyvä pereanilainen ja tutkit itse kirjoituksia, koettelet sen, onko se näin. Niin kuin minä sanon, älä usko ketään, joka sinulle jotakin väittää, ellei sinulla on itsellä se tuntemus. Ja sen takia jokaisen on tärkeää tutkia Jumalan sanaa. Syö päivittäin Jumalan sanaa, lue päivittäin Jumalan sanaa jonkinkaan verran, koska se on lääke koko meidän ruumiille. Mutta se Jumalan sanan pohjustuksena tuossa. Mutta mennään tänne Luukkaan evankeliumin 21 luku ja sieltä jakeesta 7 eteenpäin.
Niin he kysyivät häneltä sanoen, opettaja, milloin tämä sitten tapahtuu ja mikä on oleva merkki tämän tulemisesta? Niin hän sanoi, katsokaa ettei teitä kukaan eksytä, sillä monta tulee minun nimensä sanoen, minä olen se. Ja aika on lähellä, mutta älkää menkö heidän perässänsä. Ja tästä me olemme puhuneetkin paljon ja tällä kertaa me emme tähän asiaan tartu. Toki se on merkittävä asia, koska Jeesus tällä aloittaa näistä eksytyksistä ja ihmistä, jotka saavat juoksemaan heidän perässään jopa kokouksesta kokoukseen. Mutta sitten tämä, mihin me tällä kertaa pureudumme, on jakeet 9 ja jae 10. Seuraavat jakeet. Ja kun kuulette sotien ja kapinain melskettä, älkää pelästykö, sillä näiden täytyy ensin tapahtua, mutta loppu ei tule vielä heti. Sitten hän sanoi heille, kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja tästä me voimme huomata, että se ensimmäinen asia, mitä alkaa kuulumaan, tämä lisääntyy, tämä väkivaltaisuus, sodat ja tämmöinen askeleelta. Ja ajatelkaa esimerkiksi semmoinen sana kuin maailmansota. Sehän ei ole hirveän uusi asia, tai vanha asia, vaan se on reilut 100 vuotta sitten on tämmöinen sana tullut meidän sanavarastoon niin kuin maailmansota. Aivan niin kuin sana tsunami. Se oli aivan outo sana vielä parikymmentä vuotta sitten, ehkä 15 vuottakin sitten, mutta nyt jokainen varmasti tietää pienestä lapsesta lähtien, että mitä tsunami tarkoittaa. Samoin on maailmansota, eli nämä on tullut tämmöiset maailmanlaajuiset konfliktit ajankohtaiseksi. Me todella kuulemme sotien ja kapinain melskettä. Ja tuo kapina-sana tuossa, tuo sota-sana tuossa on polemis, mistä me saamme polemiikki-sana, eli se alkaa tämmöistä pienemmistä konflikteista, sitten se lisääntyy. Tuo toinen, mitä mainittiin tuossa, että kansa nousee kansaa vastaan, siellä on etnos-sana, eli tämmöiset etniset levottomuudet. Eli siellä on tämmöinen etniset taustat tulevat näkymään esillä näissä lopuajan sodissa. Ja sitten se lisääntyy tuohon, että valtakunta nousee valtakuntaa vastaan. Eli nousee semmoisia isoja ryhmittymiä ja ne taistelee toisiansa vastaan. Ja näinhän maailmansodassa on nähty. Siellä oli yksi iso ryhmittymä ja toinen iso ryhmittymä ja nämä ottivat vastaan sitten maailmansotien aikana. Me tullaan noihin maailmansotiin tuossa kohteen. Lopulta siihen 3. maailmansotaan, mutta sitä ennen mä haluan tuossa pikkusen pysähtyä ja luetaan vielä tuo seuraava jaekin tuosta tuo jae 11, koska nämä on myös ikään kuin sodan seurauksia, koska sanotaan näin, sitten jae 11 Jeesus jatkaa tässä. Ja tulee suuria maanjäristyksiä. Me puhuttiin sitä tsunamista, se johtui tämmöistä suuresta maanjäristyksestä. Tulee ruttoa ja nälänhätää monin paikoin ja taivaalla on oleva peljättäviä näkyjä ja suuria merkkejä. Ja totisesti sodan seurauksenakin on maanjäristyksiä. Meistä harvemmat ovat eläneet sotien aikaa, mutta silloin ihmiset on ollut peleissä ja maa järisee. Tykit laulaa siellä ja pommeja puotellaan, maa järisee. Se on se kuvaus siitä, kun me ollaan sodassa. Tulee silloinkin myös näitä maanjäristyksiä. Toki luonnollisia maanjäristyksiä on myös, mutta ne vielä tärisyttävät tätä yhä enempi, tätä meidän yhteiskuntaa. Ja sitten mainittiin, että tulee nälänhätää ja ruttoa. Ja nämä ruttotaudit, eli se voidaan kääntää myös epidemia tai kulkutauti. Tuo ruttosana tuossa, eli semmoisia leviäviä tauteja alkaa tulemaan. Ja nämäkin on tietenkin tuttuja, nämä lintuinfluenssa, sikainfluenssa ja kaikkia tämmöisiä erilaisia influenssoja on olemassa liikenteessä. Ja tämmöisiä tulee, mutta nämä on myös monesti sodan seurausta. Sodan seurauksena tulee tämmöisiä sairauksia ja mäpä luen tuosta vähän tilastoja, mä vähän tutkin esimerkiksi toisesta maailmansodasta ja ensimmäisestä maailmansodasta. Ja ajatelkaa tuo ruokakysymys, kun sanotaan tuossa ja kulkutauteja ja sitten tuo nälänhätä, että sodan seurauksena, niin ruuan puute sotien aikaa, maailmansotien aikoja oli yksi suurin tappaja. Pelkästään ensimmäisessä maailmansodassa 10 miljoonaa iranilaista, silloin aikaa sanottiin Persia, mutta nykyisen Irani
alueelta 10 miljoonaa kuoli nälkään. Se on valtava määrä, se on enemmän kuin juutalaisia kuoli holokaustissa. Toisen maailmansodan aikana löytyi niin, että Bengalissa kuoli 2, ehkä jopa 4 miljoonaa ihmistä nälkään. Kiinassa kuoli 2 miljoonaa, Indonesiassa 2 miljoonaa, Venäjällä 1 miljoona ja Kreikassa 3 miljoonaa ihmistä nälkään. Kuoli ja toisen maailmansodan aikana. Eli kuoli valtavasti näissä maailmansodissa nälkään ihmisiä. Ja tämä leivän yltäkylläisyys on se, missä me eletään tässä ajassa ja sitä löytyy. Saatat kaupassa valita minkälaisen leivän ja minkä muotoisen ja onko se Fatserin limppua vai onko se Vaasan limppua vai onko se oululaista vai minkälaista limppua. Valtava valikoima, mutta ne ei ole aina ollut. Me eletään nyt semmoista aikaa, että me ei ymmärretäkään mitä sodan seuraukset voi todella olla. Me olemme unohtaneet nämä asiat. Me olemme eläneet nyt 70 vuotta tässä tämä rauha-aikaa. Ja Israelin kansalle tämä on ollut erittäin tuoisa ja täällä Raamattu hyvin tarkasti kertoo, kun me mennään tästä eteenpäin, luetaan muutamia jakeita tästä Jeesuksen kuvaamasta tuhosta ja me luetaan täältä tämä Jerusalemin tuho, joka toteutui sitten. Ja siinä on semmoisia elementtejä, jotka on hyvä huomata, koska niissä on ikään kuin semmoinen heijastusvaikutelma 3 maailmansotaan. Nimittäin on käyty myös 3 juutalaissotaa. Ja nämä heijastuu nämä ensimmäiset 3 juutalaissotaa, niissä on ikään kuin peilikuva, mitä 3 maailmansotaa tuo tullessa. Ja mä tuun tuohon kohta tarkemmin tuohon ajatukseen, mutta luetaan Jeesuksen sanoja täältä, Luukas 21 ja jakeesta 20. Mutta kun te näette Jerusalemin sotajoukkojen ympäröimänä, silloin tietäkää, että sen hävitys on lähellä. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoon vuorille, ja jotka ovat kaupungissa, lähtekö sieltä pois, ja jotka maalla ovat, äläkööt, sinne menkö. Sillä ne ovat koston päiviä, että kaikki täyttyisi, mikä kirjoitettu on. Voi raskaita ja imettäväisiä niinä päivinä, sillä suuri hätä on oleva maan päällä, ja vihaa tätä kansaa vastaan. Ja he kaatuvat miekan terään, heidät viedään vangeiksi kaikkien kansojen sekaan, ja Jerusalem on oleva pakanain tallattavana, kunnes pakanain ajat täyttyvät. Tuo toteutuu valtaosaltaan, kunnes pakanain ajat täyttyvät, ja tuo loppuosa Jerusalemi on lähes kokonaan tällä hetkellä juutalaisilla, sillä pieni osa on vielä, mitä pakanat tallaavat, se on tuo temppelivuori, mihin juutalaisilla ei ole asiaa. Mutta kaikki tyyni me tästä näemme, että tämä toteutuu ihan kirjaimellisesti, mitä Jeesus profeetoi tässä. Mutta sitten tässä oli niinku merkki tässä, että se vähän mikä on ollut armotalouskauden alkupuolella, seurakunta-ajan alkupuolella, siinä on heijastus sitten seurakunnan ajan loppuun. Koska seurakunta-aika on ikään kuin semmoinen, että tietyt Raamatun profeetiat menivät niinku jäihin, pausille, alkoi tämä 2000-vuotinen historia, ja siinä tapahtui niin heiluriliike, ennallistaminen. Apostolien teot puhuvat tästä, että Jeesus meni sinne ylös kaiken ennallistamisen aikaan asti. Eli ne palautuu ne lähtökohdat siihen, kun Jeesus otettiin ylös. Kun alkaa ahdistuksen aikana, ne palautuu ne lähtökohdat siihen, ja se jatkuu sitä, kun morsian otetaan ylös, ja se jatkuu ikään kuin se juutalaisen kansan rooli ja Jumalan pelastussuunnitelma juutalaiseen kansaan sitten erityisesti ahdistuksen aikana, jota kutsutaan Jaakobin ahdistukseksi. Mutta tässä välillä me näemme tämmöisen ja todella niin kuin sanottu, niin tapahtui semmoinen ikään kuin sanoisin ensimmäinen holokausti. Niitähän on toki vuosien varrella ollut monia, vuosikymmeniä, vuosisatoja, vuosituhansienkin varrella. Juutalaisia on tapettu valtava määrä, niitä kohtaa on ollut viha. Mutta se erityisesti nousi Jeesuksen jälkeen, kun juutalaiset hylkäsivät oman Messiaansa, Israelin Messiaan, Jeesuksen Kristuksen. Niin alkoi, niin kuin sanottu, koston päivät tuossa, niin kuin Jeesus profeetoi. Ja tuli 3 juutalaissotaa siinä. Ja ensimmäinen juutalaissota alkoi vuonna 66, eli noin reilu 30 vuotta Jeesuksen jälkeen. Ja silloin tuhottiin ensimmäinen temppeli vuonna 7, tai tämä Herodeksen temppeli, toinen temppeli, tuhottiin tässä
ensimmäisessä juutalaissodassa vuonna 70, ja se loppui siihen. Sitten käytiin toinen juutalaissota. Jotkut nämä yhdistää nämä niin kahdeksi, mutta siellä on todellisesti 3 juutalaissotaa ollut. Toinen juutalaissota käytiin vuonna 115, eli mennään 1900 vuotta reilut taaksepäin. Niin silloin oli toinen juutalaissota, ja tämä oli sillä merkittävää, että tämä ei ollut pelkästään siinä Jerusalemissa, vaan ympäriinsä Israelissa tai ympäri Eurooppaa ja ympäri Rooman valtakuntaa juutalaiset nousivat kapinaan ja taistelivat ja sotivat siellä. Ja mainitaan, että juutalaisia muun muassa Kyproksella, Libyassa, Egyptissä, Mesopotamiassa, eli nykyisen Irakin, Syyria-alueella, niin heitä tuhottiin siellä. Ja loppuviimein tuli 3. juutalaissota. Eli mä tuun kohta tuossa, minkä takia nämä on tärkeää ymmärtää, mitä silloin tapahtui, koska nyt ne 3 maailmansotaa menee niin päinvastossa järjestykseen, ne ennallistetaan ne asiat, mitkä silloin tuhottiin. Nimittäin 3. juutalaissota alkoi sitten vuonna 132. 132, ja silloin juutalaiset karkotettiin kokonaan maasta pois. Ja alkoi diaspora, ja juutalaiset tulivat sitten vasta maahan takaisin. Pitää mennä sitten jo sinne 1900-luvun alkupuolelle ennen kuin he alkoivat tulleen takaisin sinne maahan. Ja 135 loppui tuo. Ja mitä tapahtui, niin se koko Israelin maa nimettiin uudelleen. Ja Israelin maasta tuli Syyria, Palestiina. Ja nämä keisarin joukot, roomalaisen Hadrianuksen keisarin joukot, jos oikein muista sen keisarin nimestä, taisi olla Hadrianus, niin hän niin kostoksi ja vihaksi juutalaisia kohtaan nimesi koko maan uusiksi eri nimellä. Se ei ollut enää Israel, eikä sitä enää kutsuttu Judea-alueeksi, sitä vaan se nimettiin uudelleen. Me on nähty tämä nimikysymys edelleen, on kova taistelu, onko se Palestiina, onko se Israel. Se kysymys on edelleen huulilla, mutta sieltä se alkoi, tuo Palestiinan nimi annettiin sille alueelle, ja Jerusalemin nimi muutettiin, ja sitten tuli tämmöinen Aiolia Capitolano tähän suuntaan, minä en muista, se on vaikea latinankielinen nimi, niin tähän suuntaan kuitenkin tuo Hadrianus vaihtoi nämä nimet tälle, ja juutalaiset karkotettiin kokonaan pois. Eli tiivistettynä mitä tapahtui? Ensimmäinen juutalaissota, temppeli tuhottiin. Toinen juutalaissota, juutalaiset ympäri maailmaa kokivat tappia, ja 3. juutalaissota oli se, että juutalaiset pakotettiin pois sitten sieltä Israelin valtiosta. Ja Hesekiel 36, me pikkusen kuvataan tuota, miten tuo Raamatun profeetia toteutui todella hyvin tarkasti siinä Jeesuksen päivien jälkeen. Tämä Hesekielen kirjahan menee sinne 2500 vuoden ylitekin sinne taakse. Niin Hesekiel 36 kuvaa noita hirveitä vaiheita täällä heti ensimmäisestä jakeesta 4. jakeeseen, mitä tapahtui siellä Israelin kansan kohdalla. Ja pitää muistaa, että tämä on kaikki meille myös esimerkillistä. Jos me hylkäämme Israelin Messiaa, niin meille ei ole yhtään sen parempi kohtalo, pikemminkin päinvastoin. Ja sinä ihmislapsi, ennusta Israelin vuorista ja sano, Israelin vuore, kuulkaa Herran sana, näin sanoo Herra, Herra, koska vihollinen on sanonut teistä, kas niin, ja ikuiset kukkulat ovat tulleet meille perintöosaksi, tai perinnöksi. Sen tähden ennustaja sanoo, näin sanoo Herra, Herra, koska niin, koska teitä on hävitetty ja poljettu joka taholta, että joutuisitte muiden kansojen omaisuudeksi, ja koska te olette joutuneet pahainkielten ja kansainpanettelujen alaiseksi, sen tähden Israelin vuore, kuulkaa Herran sana, näin sanoo Herra, Herra, vuorille ja kukkuloille, puronnotkoille ja laaksoille, autioille, raunioille, hyljätyille kaupungeille, jotka ovat joutuneet saaliiksi ja pilkaksi muille kansoille, mitä ympärillä on. Tämä tapahtui ihan kirjaimellisesti. Siis juudalainen koko se maa hävitettiin, tuhottiin kaupungit kaikki. Ja kun mennään sinne 1800-luvun loppuun, niin se oli todella, siellä oli jopa niin hävitetty, sillä oli puutkin hävitetty. Koska oli semmoinen turkkilaisten ottomaanien hallinnan aikaa semmoinen ajatus,
että pitää maksaa veroa jokaista puusta, ja silloin ne halusivat ne puukki hävittää. Joten se maa oli aivan niin kuin autiomaa, siellä oli kaikki romuna, kaikki raunioina, aivan niin kuin tässä kuvattu. Ja vihollinen on saanut tällä lailla naureskella, niin kuin täällä sanotaan, että kas niin, ikuiset kukkulat ovat tulleet meille perinnöksi. Ja kukaan ei uskonut, ei uskonpuhdistajatkaan uskoneet, eikä monet sen jälkeen uskoneet, että Israelin kansa tulisi enää koskaan palaamaan kotimaahansa. Mutta Jumala tarttui peliin. Mutta se oli kova taistelu, nimittäin siinä alkoi maailmansodat. Ja tältä samasta luvusta, ennen kuin mennään noihin maailmansotiin, niin mä vielä haluan pikkusen tuoda täältä, mitä täällä Jumala lupaa ja mitä hän teki sitten. Ja tästä me nähdään, että kaikki mitä Jumala sanoo kirjoituksessa, se tapahtuu niin ja aamen. Kaikki ne lupaukset, ne tulevat tapahtumaan. Ne on myös meidän kohdalla, kun me uskomme Kristukseen, Israelin Messia, Jumalan poika. Täällä sanotaan näin. Näin sanoo Herra, Herra, sinä päivänä, jona minä teidät puhdistan kaikista pahoista teoista, niin minä asutan kaupungit ja rauniot rakennetaan jälleen ja autiomaa viljellään. Sen sijaan, että se on ollut autiona jokaisen ohitsekulkijan silmäin edessä. Silloin sanotaan, tästä maasta, joka oli autio, on tullut Edenin puutarha. Raunioina olleet autiot ja maahan revityt kaupungit ovat varustettuja ja asuttuja. Niin tulee pakana kansat, joita on jäljellä teidän ympärillään tietämään, että minä Herra rakennan jälleen alas revityn, istutan aution, minä Herra olen puhunut, minä sen teen. Näin sanoo Herra, Herra, vielä tätäkin annan Israelin heimon minulta anoa, että te tekisin heille sen. Minä lisään heille ihmisiä runsaasti kuin lammaslaumaa, niin kuin on pyhitettyjen uhrislammasten lauma, niin kuin Jerusalemin lammaslauma sen juhlissa, niin tulevat rauniona olleet kaupungit täyteen ihmislaumaa, ja niin he tulevat tietämään, että minä olen Herra. Monet ovat käyneet Israelin matkalla, ehkä Eilatissa siellä ja ehkä käynyt näillä vanhoilla pyhillä paikkoilla niin sanotusti. No, eivät ne itsessään ne paikat ovat pyhiä, ne ovat paikkoja, missä Raamatun tapahtumat ovat tapahtunut. Yhtä pyhä paikka se on, kun sinä olet siinä. Ihmiset ovat pyhiä, eivät rakennuksissa, ei Jumala asu. No kaikki tyyni, niin kuin tästä nähdään, niin Jumala rakensi uudelleen Israelin kanssa. Jumala istutti ne kaupungit ja ne kaikki, mikä on ollut romuna niin, että tänä päivänä me voimme mennä noihin kaupunkeisiin. Monet käy lomamatkoilla siellä ja käyvät siellä ja se on todellinen paikka. Siellä asuu paljon ihmisiä. Ja niin kuin sanottu, niin siellä on valtavasti ihmisiä, niin kuin sanottu, että tulee kaupungit täyteen ihmislaumaa. Ja täälläkin kun mainitaan, että tästä maasta, joka oli autiona, on tullut Edenin puutarha. No monet on syöneet Jaffa-appelsiineja, meilläkin on nyt Jaffa-appelsiineja taas niitä saa. Ne on Israelista. Se kirjaimellisesti on tullut hedelmäpuutarhaksi, se on valtava maatalousmaa, sieltä tulee paljon hyviä hedelmiä, eksoottisia hedelmiä ja ruokia sinne ja se on muuttunut aivan niin kuin Jumalan sana tässä sanoo. Sitä ennen sitä oli puut hävitetty kaikki, joten me nähdään kuinka Jumala valvoo sanansa toteutumista tarkalleen. Ja tämä on se yksi puoli asiasta, ja tässä on valtava kuva myös uskovasta. Monesti se synti repii ja tuhoaa meidät ihan raunioksi, ja sitten Jeesus saa tulla sinne meidän sydämeen asumaan, ja hän saa ruveta rakentaa uudelleen se meidän elämän. Tuoda rauhan niistä syyllisyydestä, synnistä, joka niin raskana painaa. Ja meistäkin tulee eräänä päivänä, toivon, että me ollaan hyvinkin hedelmällisiä. Me tuotamme Kristuksessa hedelmää ja monenlaista hedelmää. Me tuomme vanhurskautta esille, me johdamme ihmisiä Kristuksen tuntemiseen. Me tuomme niitä rakkauden tekoja esille. Se, mikä oli ennen, se raunio, kylmä, riivaajia asuisia, siitä tuleekin Pyhän Hengen temppeli, niin kuin meidän kohdalla voimme nähdä. Jerusalemin uudistus ja Israel ja juutalaiset ovat liittyneet kiinteästi nyt 2 maailmansotaan. Ja mä pikkusen käyn näitä 2 maailmansotaa, me pääsemme sitten 3. Mutta mulla oli niin tärkeänä koin tämän tuoda tämän kokonaiskuvan tässä esille, miten Jumalan sana toteutuu. Israelin ennallistaminenhan alkoi ensimmäisen maailmansodan keskiössä. 1897
pidettiin ensimmäinen sionismikonferenssi. Ja sionismi tarkoittaa niin isänmaallista aatetta perustaa itsenäinen valtio. Se ei tarkoita maailman hallitsijoita, niin kuin tänä päivänä on tämmöisiä erilaisia salaliittoteorioita, että sionistit hallitsee maailmaa, ei suinkaan juutalaiset, ja Israel on erittäin vihattu maailmassa. Ja Jumalan armosta se on pienenä valtiona pysynyt. Ja ajattelkaa, miten pieni valtio. Onko se suunnilleen joku tämän Uudenmaan lääni, jos otatte Suomessa, niin tähän meillä läänejä enää on, mutta entinen Uudenmaan lääni, niin suunnilleen sen kokoinen. Se on 500 kilometriä kertaa 150 kilometriä, suunnilleen ne mitat. Niin pieni valtio, niin suuri viha ja aina uutisissa Israeli. Päivittäin, jos käytä uutisia hakemassa, niin varmasti löytyy tällekin päivään, mitä siellä on puhuttu ja keskusteltu. Se on koko ajan niin kuin suurennuslasin kohdalla. Ja se onkin merkittävä ajanmerkki ja siihen heijastuen kaikki muut maailman tapahtuvat. Myös 3. maailmansota. Nimittäin heti kun Israelissa alkoi itämään se ajatus, että he palaisivat, juutalaiset palaisivat kotimaahansa, 1914 alkoi ensimmäinen maailmansota ja 1917, mitä tapahtui silloin? Juutalaiset saivat lupauksen kotimaasta. Tuli tämmöinen kuin Balfourin julistus, jossa luvattiin maa ja luvattiin kaupunki sitten, ja se oli vielä isompi maa-alue kuin mitä nyt, niin isompi maa-alue luvattiin juutalaisille. Sen aikaisen brittien imperiumin toimesta, joka voitti ensimmäisen maailmansodan. Samoin tuolla 1917, 400 vuoden jälkeen, niin se Jerusalem siirtyi pois ottomaanien turkkilaisten hallinnasta, ja Jerusalemi vapautettiin. Siinä lähelle samoihin aikoihin, kun Suomi itsenäistyi, siinä hyvin lähelle niissä samoissa päivissä. Eli Israelin merkitys ensimmäisessä maailmansodassa oli todella iso. Ja huomaattako, että kun muistatte sen 3. juutalaissota, siis ensimmäisessä juutalaissodassa tuottiin temppeli. Toisessa niitä juutalaisia ruvettiin, ne hävisivät ne taistelut ympäri maailmaa, ja 3. juutalaissodassa heidät ajettiin pois sieltä. Niin nyt ensimmäinen maailmansota menee niin kuin käänteessä järjestyksessä. Siinä alettiin tätä, mitä 3. maailmansodassa tapahtui, niin sitä alettiin nyt peruuttamaan tai ennallistamaan takaisin. Eli nyt alkoi tulee juutalaisia takaisin, tosin pieniä määriä, mutta ruvesi se juutalaisvaltio ottamaan muotoa. Siinä tuli lupaukset siitä valtiosta. No toinen maailmansota, se on hyvin tuttu, minä en käykö nopeaan siinä, että 1933 Natsi-Saksa syntyi ja alkoi valtavat juutalaisvainot. Toki niitä oli sitä ennenkin jo ollut. Sitten 1939 alkoi toinen maailmansota ja päättyi sitten 45 ja 48, 1948 Israel itsenäistyi. Raamatun profetian mukaisesti se itsenäistyi ja vuonna 1950 tuli laki paluumuutosta. Eli se toinen juutalaissota, ensimmäisessä juutalaissodassa, siis minä jälleen kertaan teille jää paremmin mieleen. Paavalikin sanoi, että se on hyvä, kun kerrataan asioita, ei se haitannut. Ensimmäisessä juutalaissodassa hävitettiin temppeli. Toisessa juutalaissodassa hävitettiin juutalaiset ympäri maailmaa. Ja 3. juutalaissodassa ajettiin pois israelilaiset kokonaan maasta ja vaihdettiin maan nimi. Nyt nämä alkoi ennallistua. Ensimmäisessä maailmansodassa otettiin pois tämä 3. juutalaismaailmansodan asia, he saivat oikeuden maahan ja tulla takaisin. Toisessa juutalaissodassa, mitä tapahtui, silloin hävitettiin ne juutalaiset ympäri maailmaa. Ja nyt tämä taas, että nyt alkoi juutalaiset tulemaan ympäri maailmaa sitten toisen maailmansodan jälkeen Israelin maahan takaisin. Jota se viimeinen asia, joka puuttuu, mikä ensimmäisessä juutalaissodassa tuhottiin, todennäköisesti liittyy hyvin vahvasti 3. maailmansotaan, ja se on temppeli, joka sieltä edelleen puuttuu. Se yksi pieni ydin on vielä pakanoiden tallattavana. Se temppelivuori, ja todennäköisesti se temppeli on erittäin merkittävässä roolissa siihen 3. maailmansotaan. Ja me nähdään myös tuolla sitten, että se on ollut merkittävää täällä, jos me luetaan tuolta Luukkaan evankeliumista, missä mä aikaisemmin olin. Eli palataan tänne Luukas 21. Niin siellä
suuria asioita Jeesus lupaa sitten, kun me nähdään näitä alkavan tapahtumaan. Nimittäin jos mennään sinne vähän eteenpäin, Luukas 21, ja siellä sanotaan näin jakeesta 28 eteenpäin. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Totisesti me on alettu nähdä näiden tapahtuman, niin kuin on lukenut. Ja Jeesus jatkaa tässä. Ja hän puhui heille vertauksen. Katsokaa viikunapuuta ja kaikkia puita. Viikunapuu Raamatussa on symboliikka Israelista, mutta käsketään myös katsoa kaikkia puita, muitakin kansakuntia. Nimittäin ei ole ainoastaan niin, että Israelin kansa tuli takaisin, vaan myös kaikkia kansoja. Tehän muistatte, milloin Suomi sai itsenäisyyden. Se oli, kun Jerusalemi vapautettiin ensimmäisen maailmansodan aikaa. Eli nämä maailmansodat liittyy myös muihin kansakuntiin. Ne on alkanut itsenäistyä. Ja jos se väärin muista, niin ensimmäisen maailmansotien jälkeen niin on itsenäistynyt yli 100 kansakuntaa. Niitä on valtava määrä itsenäistyä. Te voitte kartalla katsoa esimerkiksi Lähi-idän maat, miten ne on itsenäistyneet siellä Israelin ympärillä ja miten Euroopassa ja monella muuallakin maat on itsenäistyneet. Niin on valtava tämmöinen, kaikki puut on alkanut tulemaan lehteen siinä. Ei ainoastaan siis Israel, mutta se Israel keskiössä, mutta myös nämä muut puut, muut kansat ovat ruvenneet itsenäistymään. Kun ne jo puhkeavat lehteen, siis nämä kansakunnat, niin siitä te näette ja itsestänne ymmärrätte, että kesä jo on lähellä. Ja kesäkuva Raamatussa ei suinkaan siunattu aikaa, vaan helteä aika, ahdistuksen aikaa. Lähi-idän maissa se on hirveän kuuma aika, missä Raamattu on kirjoitettu. Se on todella kuumaa, hehkuvaa aikaa. Se kuvaa sitä ahdistusta. Eli toisin sanoen, kun kesä on lähellä, niin tarkoittaa, että ahdistuksen aika on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän tapahtuman, tietäkää, että Jumalan valtakunta on lähellä. Totisesti minä sanon, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin kaikki tapahtuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät katoa. Ja tässä annetaan yksi sukupolvi aikaa. Ja monesti monet uskoo, että tuosta kun viikunapuu alkoi tulee lehteen, Israel itsenäistyi 1948, niin se sukupolvi tulee olemaan hengissä. Tulee olemaan jotakin, jotka olivat silloin ehkä pieniä vauvoja, niin ne tulevat olemaan hengissä, kun he näkevät koko nämä rauhanvaltakunnan tulo, ahdistuksen ajan Jeesuksen paluun. Ja erityisesti meitä kiinnostaa se Jeesuksen paluu, kun hän hakee omansa tuuliin ja pilviin. Tuuliin ja pilviin siitä, joten tuo on erittäin mielenkiintoinen. Ja mennäänpä pikkusen sinne ahdistuksen aikaan, koska täällä näkyy, mä uskon, että kun me ruvetaan sijoittaa sitä 3. maailmansotaa, että mihinkä väliin se sattuu. Mä uskon, että me löydetään se ilmestyskirjan 6. luvusta. Mutta ennen sitä niin on merkittävä tutkia antikristusta, koska se liittyy siihen läheisesti. Aivan niin kuin toisessa maailmansodassa Hitler, monet uskovat silloin, että se on antikristus. Ja siinä oli paljon semmoisia merkkejä. Se oli yksi antikristus, koska Raamattu sanoi, että monia antikristuksia on tulossa. Mutta se yksi iso antikristus isolla A-kirjaimella, se on tulossa sitten vasta ahdistuksen aikana seurakunnan ylösoton jälkeen. Mutta täällä sanotaan näin. Ja minä näin, kuinka Karitsa avasi 6. luvusta ilmestyskirja 1 ja 2. Ja minä näin, kuinka Karitsa avasi yhden niistä 7 sineetistä ja kuuli yhden niistä 4 olennosta sanovan niin kuin ukkosen jylinän tule. Ja minä näin ja katso valkea hevonen ja se selässä istuvalla oli jousi ja hänelle annettiin seppele ja hän lähti voittajana ja voittamaan. Monet käännökset kääntää tuossa tuon voittamaan sanan valloittamaan. Englanninkielinen käännös esimerkiksi on conquer siinä. Eli se antikristuksen tunnusmerkki on se, että hän valloittaa. Eli geopolitiikka nousee sitten, josta nyt tänäkin päivänä Venäjän kohdalla puhuttu paljon geopolitiikkaa, eli maan rajat. Eli antikristus lähtee haalimaan sitä. Se aloittaa pienenä ja se lähtee enemmän saamaan valtaa ja voimaa sitten. Ja tämä aiheuttaa konfliktia siinä sitten, mutta tämä periaate on nähtävissä tässä aina, miten maailmansodat on lähteneet liikkeelle. Siellä ensin tulee se valkoinen ratsastaja, se on valhe, antikristus. Sitten tulee punainen, se on sota. Me tullaan tuo punaiseen hevoseen kohta. Se on sota. Sitten 3. on musta hevonen, se on puute. Me luettiin siitä, että siellä tulee sitä näläkkää ja ruttoa ja epidemiaa. Sitä tulee siellä.
kolmannessa hevosessa ja neljännessä hevosessa, mikä on, niin on viheriä hevonen, hallava hevonen, se on kuolema. Ja seuraa valtavasti kuolemaa. Ja nämä on kaikki sodan tunnusmerkkejä. Ne alkaa valheella. Hyvin usein on joku valhe. Vaikka toinen maailmansota, voidaan ajatella Adolf Hitleri, koko natsijärjestelmä perustui valheeseen. Se lähti siitä, se lähti valloittamaan ja valtaamaan. Lähti ottamaan alueita, se lähti ottaa Itävaltaa sieltä ja Puolaa ja niin edelleen. Ja Ranskaa ja tätä se lähti valloittamaan. Se antikristuksen, kuka se milloinenkin antikristus on ja se lopullinen antikristus, joka sytyttää kolmannen maailmansodan, tulee myös. Niin se ensimmäinen lähtee se valhe, jolla vallataan. Sitten tulee se punainen ratsastaja sota, otetaan rauha pois. Ja sitten tulee nämä seuraukset, hirviät seuraukset, nälkä ja kuolema. Nälkää ja ruttoa. Ja tuosta olisi tietenkin paljonkin sanottavaa, mutta ennen kuin mennään siihen punaiseen hevoseen, mä haluan käydä täällä jälleen siellä ikään kuin semmoinen yhdistys tai yhdistelmä, tai miten mä sen nyt hyvin sanoisin tässä, semmoinen niin kuin peilikuva, vertauskuva sinne niihin 3 ensimmäiseen juutalaissotaan, jotka ovat verrannollisia näihin 3 maailmansotaan, mutta ikään kuin ne tapahtumat ovat päinvastoissa järjestyksessä ja juuri päinvastoisia asioita. Koska Danielin kirja 9. luku, siellä puhutaan 70 vuosiviikosta. Ja nämä on, niin kuin sanotaan täällä näistä 70 vuosiviikosta, se on erittäin tarkka profeettia, jossa profeetoitiin, milloin Jeesus oli tuleva, mutta tämä jäi kesken, tämä profeettia. Niin kuin totesin aikaisemmin, että tietyt Raamatun profeetiat, ne on semmoisia, että ne alkaa tapahtua, sitten tulee seurakunnan aika, ne menee paussille ja sitten ne taas jatkuu, kun seurakunnan aika loppuu. Mutta täällä mainitaan näistä 70 vuosiviikosta, joka tarkoittaa siis 70 kertaa 7, eli 490, jos nyt huonolla matikalla äkkiä laskee. Niin täällä sanotaan, että 70 viikkoa säädetty sinun kansallisia pyhälle kaupungillesi. Eli kaikki nämä 70 viikon tapahtumat, nämä keskittyy Israeliin ja Jerusalemiin. Kaikki nämä tapahtumat. Ja myös Jeesus oli keskiössä näissä tapahtumissa, Jerusalemissa. Hän ei kuollut missä tahansa kaupungissa, hän kuoli Jerusalemissa. Sitten sanotaan, että se on maailman napa, Jerusalemi. Ja täällä jaeessa 26 sanotaan tällä lailla. Ja 62 vuosiviikon mentyä tuhotaan voideltu, eikä häneltä jää ketään, ja kaupungin ja pyhäkön hävittää hyökkäävä ruhtinaan väki, mutta hän itse saa loppunsa tulvassa, ja loppuun asti on oleva sota. Hävitys on säädetty. Ja tässä me nähdään tämä toteutui todella. Hävitti pyhäkön, tämä hyökkäävä ruhtinaan väki. Se oli antikristuksen esikuva ja se oli Tiitus, joka hävitti sitten se temppelin. Ja hänen isänsä oli keisari Vespanius. Ja se oli jännä, kun se sota alkoi vielä siinä, niin Tiitus ei ollut vielä silloin, muistaakseni ihan vielä siinä hetkessä, hän ei ollut ruhtinas, se tarkoittaa toisin sanoen prinssi, koska hänen isänsä Vespanius, hänestä tuli tuossa sodan aikana ja tuollainen, hänestä tuli keisari. Ja silloin kun se Tiitus hyökkäsi ja tuhosi tuon, niin hän oli prinssi, hän oli ruhtinas, aivan niin kuin Raamattu sanoo, ruhtinas hävittää tuon pyhäkön ja kaupungin. Ja myös mainittiin tuo voideltu, joka tuhotaan, se on Messias tuossa. Ja se on Kristuksesta kuva tuossa. Vanhassa Bibliassa muistaakseni sanotaan Kristus tuossa kohdassa. Eli tämä tapahtuu, mutta sitten mentiin pysähyksiin. Ja tämä seuraava jae ei ole vieläkään tapahtunut. Tämä tapahtuu, kun seurakunta otetaan ylös. Ja täällä on merkittävää sen takia. Ja hän tekee liiton raskaaksi monille. Kuka hän? No se hyökkäävä ruhtinas. Hyökkäävä ruhtinas. Eli se antikristus. Se oli Tiitus silloin, sitten se oleva toinen antikristus, joka hyökkää. Ja tämä antikristus tekee liiton raskaaksi monille 1 vuosiviikon ajaksi. Eli 7 vuodeksi tuo liiton raskaaksi, se on vähän huonosti käännetty, se pitäisi olla, että tekee vahvan liiton. Tekee 7 vuoden ajan liiton ja ahdistuksen ajasta me ollaan aikaisemminkin käyty, se on 7 vuotta siinä se
antikristuksen. Ja siellä mainitaan se aika ja 2 aikaa ja puoli aikaa, tai 1260 päivää tai 42 kuukautta. Ne kaikki tarkoittaa 3,5 vuotta, ja siellä on 2 3,5 vuoden jaksoa. Siellä on ensin se rauha-aika, ja sitten siellä on se toinen 3,5 viikon ahdistuksen aika. Ja niin tästä kerrotaan näin, koska tässä sanotaan näin. Ja hän tekee liiton raskaaksi monille 1 vuosiviikon ajaksi, ja puoleksi vuosiviikoksi hän lakkauttaa teurasuhri ja ruokauhri, ja hävittäjä tulee kauhistuksen siivillä. Tämä loppuu vasta, kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse. Eli tässä me nähdään sitten, että siellä lopun aikana niin tapahtuu semmoinen, että siellä on temppeli olemassa, koska tässä sanotaan, että lakkauttaa teurasuhri ja ruokauhri. Se pitää siis rakentaa uudelleen, ja todennäköisesti 3. maailmansota, se ydinasia on siinä, että silloin rakentuu se temppeli, silloin korvataan se, mitä se ensimmäinen juutalaissota sai aikaiseksi. Mutta mennään nyt sinne ilmestyskirjaan takaisin, pahoitteluun, niin että minä hyppäilen tässä takaisin, mutta mä en halua ihan vaan kertoilla omia juttuja, vaan että me luetaan Jumalan sanaa ja tutkitaan. Ja monesti kun sinä kuuntelet tässä, kun minä käyn tai joku käyttää, kun sinä luet, niin henki puhuu sinulle itselle ja avaa jotakin asioita. Ja toivon mukaan se, mitä Mauno puhuu, niin se menee niin ohite sinun korvista, sinä et sitä ota vastaan. Mutta se, mikä Jumalan henki haluaa avata sulle tässä asiassa ja myös rohkaisee, että tutki kirjoituksia, tutki, koettele, syö Jumalan sanaa, sillä se on ihan kaikki se elämän sanat on Jumalan sanassa. Ne kasvattaa meitä. Jake 3 ja 4. Ilmestyskirjan 6. luku. Palaamme siis näihin hevosiin. Ja kun Karitsa avasi toisen sinetin, kuulin minä toisen olennon sanovan, tule. Niin lähti toinen hevonen, tulipunainen, ja sen selässä istuvalle annettiin valta ottaa pois rauha maasta, ja että ihmiset survaisivat toisiaan, ja hänelle annettiin suuri miekka. Ja tässä me nähdään tämä, mitenkä antikristus, kun hän lähtee liikkeelle, niin siellä seuraa perässä sota. Rauha otetaan pois. Koska jotta saadaan tämä 7 vuoden vahva sopimus, niin kuin sanottu, se vahva liitto, mikä antikristus tekee Israelin kanssa ja monien muiden kansojen kanssa siinä, se rauhasopimus, jotta saadaan rauha, niin tarvitaan ensin olla täysi kaos, aivan täys helvetti maan päällä, jos sanotaan. Tarvitaan täys valtava sota ja 3. maailmansota. Minä uskon, että se on tuo punainen hevonen, joka lähtee, joka ottaa pois rauhan maasta. Ja siihen me palaamme tarkemmin tuon 3. maailmansotaan. Millä tavalla se näkyy? Mutta sitten tuohon antikristukseen mä joudun takaisin hyppäämään kuule taas sinne Danielin kirjaan. Mutta täällä on erittäin tärkeä, kun täällä kuvataan antikristuksen nousu. Ja mä tuun siihen, toinen puoli on siis antikristus tässä sodassa. Mutta me tulemme tuo toiseen puoleen ja nämä ottavat yhteen. Ja sen jälkeen tulee se rauha. Mutta täällä Danielin kirja 11 luku, tämä on erittäin merkittävä. Tämä on enkeli antama ilmoitus Danielille, tämä koskee lopun aikaa. Tässä on myös osa semmoista päällekkäistä toteutumista, että tämä osa jo toteutui Danielin jälkeen makkabelaisaikana, ennen kuin juutalaiset ne taistelivat kreikkalaista imperiumia vastaan. Ja täältä löydetään myös Aleksanteri Suuri, täältä näin profetiasta. Mutta ajan säästämiseksi minä en mene siihen. Mutta sitten se meneekin sillä lailla, että se menee lopun aikaan sitten se kuvaus siinä. Joten siinä on tällä ovelasti limittäin, niin kuin monet Raamatun profetiat, niin ne on aika erikoisestikin sillä lailla. Ja sen takia on tärkeää ymmärtää se kokonaisilmoitus, että näkee, että mikä on meidän aikaa varten ja mikä ei. Mutta täällä sanotaan antikristuksesta. Tällä lailla mä luen joitakin jakeita täällä. Mä luen tuolta jakeesta 23 eteenpäin. Otetaan tuosta jakeesta 22 sen takia, koska mä haluan tuoda tuossa, koska täällä on kuvaus Kristuksesta myös. Ja sotajoukkojen tulva huuhtoutuu pois hänen edestään ja menee murskaksi, niin myös liiton ruhtinas. Minä uskon, että tuo liiton ruhtinas on Kristus tuossa kuvattuna. Mutta kaikki tyyni, jatketaan. Siitä saakka, kun liittoututaan hänen kanssaan, mä uskon, että nyt tästä siirrytään niin kuin lopuajan maisemmin. Liittoututaan hänen kanssaan, hän harjoittaa petosta. Hän lähtee liikkeelle ja saa ylivallan vähällä väellä. Keskellä rauhaa hän hyökkää maakunnan lihavimpiin seutuihin ja tekee, mitä eivät hänen isänsä, eivätkä hänen isiensä isät
olet tehneet. Ryöstösaalista ja tavaraa hän jakelee omille, ja linnoituksia vastaan hän hankitsee juoniansa säädettyyn aikaan asti. Ja hän panee liikkeelle voimansa ja rohkeutensa etelän kuningasta vastaan, hyökäten suurella sotajoukolla. Antikristus taistelee sodan, ja mä uskon, että tuo on se punainen hevonen, kun se lähtee liikkeelle. Se 3. maailmansota. Siellä on etelä ja pohjoinen vastakkain. Mutta etelän kuningas varustautuu sotaan suurella ylen väkevällä sotajoukolla. Hän ei kuitenkaan kestä, sillä häntä vastaan hankitaan juonia, ja ne, jotka syövät hänen pöydästään, tuhoavat hänet ja hänen sotajoukkonsa huuhdotaan pois, ja on paljon kaatuneita ja haavoittuneita. Tuohon me tullaan kohta, kuinka paljon niitä kaatuneita ja haavoittuneita on tuossa, koska tullaan käyttämään ydinaseita 3. maailmansodassa, ja Raamattu viittaa siihen. Ja mä tuon lopuksi tässä 304 oikeastaan eri profeettia, jotka menevät jopa satojen vuosien taakse tuosta sodasta. Mutta jatketaan tällä lailla. Kumpaisellakin kuninkaalla on pahaa mielessä toista vastaan. Samassa pöydässä he puhuvat valhetta, mutta se ei onnistu, sillä säädetty aika ei ole vielä lopussa. Silloin hän palaa maahansa paljoinen tavaroin miettien hankkeita pyhää liittoa vastaan. Hän toteuttaa ne ja palaa maahansa. Ja tässä jatketaan sitten tuota hänen taisteluansa, millä tavalla hän lähtee sitten sotimaan tuossa ja sitten poistaa nämä uhurin, jokapäiväisen uhuria asettaa se hävityksen kauhistuksen, mistä myös Jeesus puhuu Matteus 24, ne tulevat tuossa. Mutta tässä me nähtiin, että on olemassa sota etelä- ja pohjoisen välillä, ja ne on suuret sotajoukot siellä, ja ne lähtee taisteleen siellä. Ja siellä niin kuin aloitettiin, siellä oli se liiton ruhtinas Kristus, ja lopussa mennään näihin ahdistuksen ajan ruokauhurin lakkauttamiseen, joka tapahtuu 3,5 vuoden ahdistuksen ajan jälkeen. On se valen rauha 3,5 vuotta, ja sitten se loppu 3,5 vuotta on sitä suurta ahdistusta, ja tämä yhdessä tämä 7 vuotta on se Jaakobin ahdistus, mistä ilmestyskirja puhuu. Niin tämä 3,5 vuotta tuossa ennen sitä, niin siellä häätyy olla tämä etelä- ja pohjoisen kuninkaan taistelu toinen toisiansa vastaan. Ja tähän minä liitän itse, ja uskon, että tämä on se sopiva paikka liittää Raamatun niinkin tunnettu sota kuin Kookin sota. Minä uskon, että se on 3. maailmansota. Se ei koske pelkästään. Tässä on näkökulma siitä Israelin näkökulmasta, niin kuin Israelista katsottuna, mutta tämä sota ei jää vaan Israeliin, vaan tämä on laajempi sota. Israel, se huipentuu siihen, että tuhoutuu tämä joukot Israelissa sitten, mutta täällä nähdään, että siinä on tämmöinen, että se leviää tuo sota, ja mä tuun kohta tuohon, mutta Hesekiel 39, niin luetaan sieltä. Mä käyn nyt paljon Raamatun jakeita, minä kohta lopetan tämän Raamatun jakeiden käymisen, ja rupean käymään sitten tuossa noita profeetioita ja vähän kuvausta siitä tarkemmin, mutta tämän pohjustamiseksi. Ja sinä lapsi, ihmislapsi, ennusta Kookia vastaan ja sano, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä tulen sinun tykösi Kook, sinä Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas. Ja tuossa kun mainitaan tuo Kook, että se on Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas, nuo kaikki viittaa Venäjään. Roosi, Venäjän nimi on Rossia, on kutsuttu ryssäksikin joskus sitä, Venäjä. Rossia nimi siinä. Sitten tuo nimi Mesek, se voidaan nähdä, että se tulee sanasta Muskovits tai Moskova. Ja sitten tuo Tuupal tulee Tupolski, ja nämä on kaikki venäläisiä nimejä. Siinä on siis suora viittaus Venäjään. Tuossa, eli Venäjä tulee olemaan se toinen puoli, jolloin hyvin todennäköisesti se toinen puoli tulee olemaan Eurooppa. Ja mä tuun kohta tuossa siihen tarkemmin, siihen kuvaan. Mutta täällä tämä, kun kuvataan täällä, miten tämä sota lähtee leviää ja täällä miten nämä Kookin joukot tuhotaan, niin täällä sanotaan, ja minä lähetän, jakeessa 6, ja minä lähetän tuleen Maagogiin ja rantamaalla turvassa asuvien keskelle, ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra.
No meillä tuo Rantamaalla käännetty on heikosti tuossa käännetty, kuningas Jaakon käännös siinä kääntää ja muistaakseni vanha Biblia kääntää nuo saariksi. Ja ne on isles, eli tietyt saaret. Ja se mitä Raamattu kuvaa tuommoisia saariksi, niin se on se mitä me ymmärrämme mantereiksi. Esimerkiksi tuo sama saaria kuvaava sana löytyy siellä, kun on kansakuntien taulu, 1. Mooseksen kirja 10. luku. Siellä kun puhutaan näistä Jaafetin jälkeläisistä, niin ne mainitaan, että nämä ovat niiden maailman saarien asukkaiden. Ja maailmassa on niin 7 isoa saarta, jossa sillä nähdään on 7 manteretta. Eli se kaikille mantereille leviää tämä sota, 3. maailmansota, ja se tilanne on semmoinen, että nämä ovat turvassa asuvien kesken. Eli on pitkä turva-aika, ne on turvassa, ne on tottuneet rauhassa olemaan, ja se leviää se sota sinne. Eli 3. maailmansota, mitä Kooki kuvaa yhdestä näkökulmasta, sitä sodan loppuvaihetta, niin se tulee leviämään ja tuli leviää siellä, eli hirviät aseet, mitä siellä käytetään. Ja esimerkiksi täällä jakeesta 11 jakeeseen 14 kerrotaan, mitenkä kova tuo sota on sitten. Sinä päivänä minä annan Googille siellä Israelilla hautasijaan kulkijan laakson itäkohden merestä. Se sulkee tien noita kulkijalta. Sinne haudataan Goog ja koko hänen meluisa joukkonsa ja sille pannaan nimeksi Googin meluisan joukon laakso. Niin hautaa Israelin heimo 7 kuukautta puhdistakseen maansa. Koko maan kansa hautaa heitä. Ja se on koituva heille kiitokseksi sinä päivänä, jona minä näytän kunniani, sanoo Herra, Herra. Valitaan vakinaiset miehet, jotka kulkevat maata ja hautaavat noita kulkijoita, mitä vielä on jäljellä maan pinnalla puhdistaakseen sen 7 kuukauden kuluttua he sen tutkivat läpikotaisin. Miksi se tilanne on semmoinen, että sitä pitää tutkia, se eristetään se alue ja siellä on niin valtava tuho, että niitä ruumiita sitten lähetetään sinne ja 7 kuukautta niitä haudataan siellä. Tämä tulee toteutumaan, niin kuin Raamatun profeetia sanoo, tämän sodan jälkeen. Ja se ei voi kuvata mitään muuta kuin ydinasetta, joka jättää sinne saastumaan ja semmoisen, että se joudutaan eristämään. Pitää 7 kuukautta odottaa ennen kuin sinne voidaan mennä edes tutkimaan sitä aluetta, niin kuin tuossa sanotaan. Niin valtava tuho tulee siinä sodassa. Ja niin kuin sanottu, niin se tuli leviää muillekin mantereille, muillekin meren saarille, jos näin sanotaan, muillekin alueille. Ja niin kuin toisessa maailmansodassa ja ensimmäisessä maailmansodassa myös nähtiin. Siitäpä siis nimi maailmansota. Mutta niin kuin luvattu, niin mennään muutamaan profetian sanaan tässä. Ja nämä on, ensimmäinen näistä niin menee ihan 1700-luvun alkupuolelle. Nimittäin silloin on ollut tämmöinen Kosmas Aitoliainen. Ja hän oli munkki, mutta ei mikä tahansa munkki, vaan hän julisti evankeliumia ja perusti 200 koulua ja 10 jatkokoulua. Mutta hänet tapettiin ja turkkilaiset pidättivät ja hirttivät hänet. Mutta hän sai profeetian 3. maailmansodasta. Ja se on hämmästyttävää, kun mä käyn useamman profeetian 3. maailmansodasta. Se kuvaus on lähes identtinen. Vaikka tässäkin mennään 300 vuoden taakse, sitten on lähiajoilta ja ihan viime vuosikymmeniltä sitten, 50 vuoden takaa on sitten uusimmat profeetiat. Mutta täällä kerrotaan näin. Siis tämä munkki, joka oli evankelinen munkki, minä uskon, että hän oli todella uudesti syntynyt, koska uudesti syntyneellä ihmisellä halu kertoa evankeliumia. Siellä hän oli evankelinen, jos näin sanotaan, mutta 1700-luvun 1714-1779. Eli hän kertoo, profeetoi tällään. Aika tulee, kuin voit oppia kaiken. Pahuus tulee sinulle oppineilta. Konstantinopolissa, eli Istanbulissa, tulee vuotamaan verta niin paljon, että 3-vuotias vasikka voi uida siinä. Onnellinen se, joka jää jäljelle sodasta, hän tulee syömään hopealusikalla. Tämän sodan jälkeen susi tulee elämään lampaan kanssa. Ensin väärä kreikkalainen tulee. Älä usko häntä. Hän tulee menemään pois.
Sotalaivat kokoontuvat yhteen Skaalomassa ja punaliiviset, tarkoittaa varmaan venäläisiä, tulevat taistelemaan sinun puolesta. Turkkilaiset tulevat lähtemään, mutta he tulevat takaisin ja tulevat Heksamiliaan asti. Nämä on paikkoja tuolla Kreikan, eli Balkanin alueella, eli Kreikan ja Turkin vieressä. Ne ovat naapurivaltioita. Toinen kuvaa, Kreikka kuvaa, niin kuin meillä on Uusi testamentti, on kreikan kieleksi, se kuvaa tämmöistä kristillistä eurooppalaista puolta. Taas Turkki kuvaa sitten, sillä on pitkät islamilaiset historia. Se hallitsi 400 vuotta koko islamilaista Lähi-Itää. Niin Turkki kuvaa islamilaista maailmaa, ja nämä Turkki ja Kreikka tulee ottamaan yhteen. Ja venäläiset tulevat olleen kreikkalaisten puolella tässä. Ja se onkin mielenkiintoinen, että Turkki on NATO-maa, ja sitten taas Kreikka, niin siellä on ollut ihan hyviä yhteyksiä nyt Putiniin esimerkiksi tällä Tsirpaksella, joka oli tämä johtaja Kreikassa. Ja tällä sanotaan, lopuksi heidät ajetaan pois, siis turkkilaiset Kokkini Miliaan, tarkoittaa Mongoliaan, ja turkkilaisillahan etninen tausta onkin Mongoliassa. Ja turkkilaista 1/3 tapetaan, 2/3 kastetaan, ja jäljelle jäänyt 1/3 menee sitten sinne Mongoliaan. Tämmöinen oli siis profeetia. Tässä oli merkittävä tämä, kun tuli 1700-luvun alusta, että aika tulee, jolloin voit oppia kaiken. Ja näin totisesti on käynyt. Meidän aikana voidaan oppia mitä tahansa. Jos sinä haluat vaikka opiskella sähkötekniikkaa, niin internetistä rupeat hakemaan ja saat oppia mitä tahansa. Kaikkia voi oppia. Oppimisen aika tulee. Ja se on tapahtunut 1900-luvulla 200 vuotta tämän profetian jälkeen. Mutta todella sota alkaa sieltä. Sitten tämmöinen mennään vähän eteenpäin, 1864-1926, eli noin 91 vuotta sitten kuollut etelä-afrikkalainen boori nimeltä Nicolas van Rensburg. Ja hän oli tunnettu profeetta ja ennusti monia asioita oikein, jopa niin, että häntä käytettiin neuvonantajana. Ja hänellä oli vain yksi kirja, mitä hän luki. Aivan oikein, Raamattu. Hän ei lukenut elämän aikana mitään muuta kuin Raamattua. Tämä mies. Erittäin merkittävä henkilö Etelä-Afrikassa, ja häntä pidettiin todella neuvonantajana siellä, ja hän osasi tietyt profeettoi ensimmäisestä maailmansodasta ja asioista silloin erittäin tarkasti. Mutta hän sai profeetian 3. maailmansodasta ja monista asioista, ja sai semmoisia, sanotaan, että vähän samanlaisia kuin apostoli Johannes, samanlaisia ilmestyskirjan maiseman ilmoituksia, mutta hän sai tämmöisen, tässä on kerättynä koko hänen profeetioitaan, jotka vielä odottavat täyttymystä, mutta nämä on todella 100 vuoden takaa, että nyt mentiin jo paljon eteenpäin. Vähintään 100 vuoden takaa. 3. maailmansodan aloittaa Euroopassa turkkilaisena kutsuttu terroristi, jota avustaa 3 intialaista terroristiryhmää Euroopassa. Saksa ja USA taistelevat yhdessä 3. maailmansodassa, eli he ovat toista puolta. Ja Euroopan hallituksen, ja tämä on mielenkiintoinen, kun tässä sanotaan näin, Euroopan hallituksen sisällä tulee kapinointia. Kuinka hän tiesi 100 vuotta sitten, että Euroopassa tulee olemaan hallitus? Euroopan unioni, Brysselissä tulee kapinointia. Me on jo siitäkin nähty jo vähän esitäyttymistä. Euroopan hallituksen sisällä tulee kapinointia. Venäjän johtama invaasio tunkeutuu Eurooppaan Turkin kautta. USA ja islamin välillä syntyy sota Euroopassa. Invaasio Eurooppaan pysäytetään Ranskassa saksalaisten ja amerikkalaisten toimesta. Tässä oli siis kuva 3. maailmansodasta. Se etelä- ja pohjoisen kuningas ottaa yhteen Euroopan unioni ja sitten Venäjä ynnä nämä alueet ottavat yhteen. Sitten mennään tuommoisen noin 60 vuoden taakse vähintään. Mennään tämmöinen saksalainen kaivon kaivaja, joka oli tullut tunnetuksi siitä, että hänellä oli profeetioita ja sanoja. Ja hän oli myös semmoinen, että häneltä kysyttiin neuvoa asioissa. Ja tällä lailla oli erittäin arvostettu saksalainen Alois Irlmaer 1894-1959. Täällä hän sanoi 3. maailmansodasta tällä.
Varsinainen kipinä sotaan syttyy Balkanin niemimaalta, eli siellä Kreikan ja Turkin lähimaistossa. Sota alkaa auringon nousussa ja hän tulee erittäin nopeasti niin, että maanviljelijät istuvat pupeissa pelaamassa korttia sotilaiden tullessa. Paljon kuolleita, armeija tulee idästä, mutta kuitenkin kaikki tapahtuu erittäin nopeasti. Näin 3, mutta en tiedä ovatko ne päiviä vai viikkoja. Näin 3 kiilamaisen muodostelman tulossa. Venäläiset eivät pysähdy mihinkään jatkaen 3 kiilassa. Yötä päivää he ajavat päästäkseen Ruurin alueelle, siis Saksaan, missä monet tulijoista palavat. Kosto tulee välittömästi Ison meren toiselta puolelta, viittaa siis Amerikkaan. Vaikkakin keltainen lohikärme tunkeutuu samalla Alaskaan ja Kanadaan, mutta se ei pääse pitkälle. Tässä niin kuin nähdään, niin nämä on niin kuin rinnakkaisia nämä profeetiat, että tässä on osa samaa ja sitten osa vähän uutta aina siihen, mutta se näkökulma, aivan niin kuin Kookin sota, se on katsottuna tätä samaa sotataistelua, se on katsottava loppuvaiheesta tätä Israelin näkökulmasta. Mutta kaikissa näissä on tämä yhtenevä näkökulma tässä. Ja todella niin kuin nähdään, niin tämä on niin kuin 2 maailman vastaanotto. Muslimit vastaan kristityt, näin karkeasti. 3. maailmansota. Itse sain tosiaan, niin kuin tuossakin aikaisemmin mainihin, niin vuonna 2012 sain semmoisen sanan, että kun Turkki on uutisissa, niin sota on lähellä. Kun Turkki on uutisissa, sota on lähellä. Eli Turkki tulee nousemaan siellä joku kuohunta, ja siitä alkaa sitten sota. Sota sitten, niin kuin tässä nämä kuvaukset 3. maailmansodasta. Ja vielä yksi semmoinen profeetia tähän, kun me nyt käydään näitä, ja niin kuin profeetiasta aina sanotaan, että koetelkaa kaikki. Siis on sinulla ystävä vastuu koetella tämä kaikki tässä. Mutta vielä yksi tosiaan, niin tämä norjalaisnaisen profeetia, se on alun perin vuodelta 64, sitä on virheellisesti sanottu, että 68, mutta minulla on se kirja, missä se alun perin on kirjattu tämän norjalaisen jumalanpalvelijan kautta, joka on saanut sen. On 64, ja hän kuvaa myös 3. maailmansotaa. Ja tämä nainen tosiaan oli semmoinen, että tämä oli aloittamassa palvelusta täällä. Niin tämä oli Emmanuel Minos, oli tämä helluntalaisveli siellä Norjassa. Ja hän oli aloittamassa palvelustehtävää siellä, ja yhtäkkiä vanha nainen, jotakin noin 90 tuli hänelle ja kertoi profeetiasana ja kirjoitti sen paperille. Ja hänellä oli tämä paperi sitten, että hän löysi kellastuneen, hän ei voinut ottaa vastaankaan sitä. Mutta nyt tämä on erittäin ajankohtainen tämä profeetia. Nimittäin tässä kerrotaan tällä lailla tämä profeetian loppuosa. Minä en koko profeetia lue, koska se on aika pitkä, ja se on monet aikaisemmat osat on jo toteutuneet. Mutta hän profeetoi tällä vuonna 64. Kansaa köyhistä maista virtaa Eurooppaan. He tulevat myös Skandinaaviaan ja Norjaan. Kansa ei pidä siitä, että he ovat täällä ja tulevat olemaan kovia heitä kohtaan. Heitä tullaan kohtelemaan yhä enemmän kuin juutalaisia ennen sotaa. Tarkoittaa, mitä natsit tekivät ennen toista maailmansotaa. Silloin meidän syntiemme mitta on täyttynyt. Tämä tapahtuu aivan ennen Jeesuksen paluuta ja ennen kuin 3. maailmansota syttyy. Eli tämä ajankohta tulee olemaan siis valtava pakolaisaalto juuri ennen kuin Jeesus hakee omansa tuulia pilviin ja ennen kuin sitten 3. maailmansota syttyy. Erittäin merkittävää, kun tutkii tämän päivän uutisia. Siitä tulee lyhyt sota, 3. maailmansota. Kaikki, mitä olemme sodasta kokeneet, on vain lasten leikkiä verrattuna tähän. Se alkaa tavallisena sotana, mutta se tulee leviämään ja se päätyy atomipommeihin. Ilma tulee saastumaan niin, ettei sitä voi hengittää, ja tämä kohtaa montaa maan osaa. Amerikka, Japani, Australia, rikkaat maat. Vesi tulee pilaantumaan, emme voi viljellä maata siellä. Ne, jotka ovat jäljellä rikkaissa maissa, yrittävät paeta köyhimpiin maihin, jotka eivät ole vahingoittuneet. Siellä heitä kohdellaan niin kuin me kohtelimme heitä täällä, eivätkä ole halukkaita ottamaan meitä vastaan. Tulee tässä ihan mieleen semmoinen Obadian kirjan paikka.
Tämä on erittäin tärkeä Obadian kirja. Sekin todennäköisesti liittyy tuohon asiaan, mutta täällä mä haluan lukea tämmönen jae 15 Obadian kirja, ainoa luku. Sillä lähellä on Herran päivä kaikkia pakana kansoja, niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdä. Kosto sinun teoistasi kohtaa sinun omaa päätäsi. Minusta on tärkeää, että me emme kuitenkaan niin lihalla vastaa ja semmoisella vihalla, kun tulee näitä muslimeita ja tulee näitä maahanmuuttajia. Koska voi olla, että se virta saattaa kääntyä todella niin toiseen suuntaan myös. Niin kuin tässä profeetiassa annettiin ymmärtää. Toki meidän ei tule nöyristellä eikä toimia tyhmästikään, ei siihen pidä ruveta. No kuinka me pärjäämme sitten sodan aikana, ja mä haluan muutaman semmoisen kertomuksen tuoda sodasta, aivan miten Jumala on tehnyt ihmeitä siellä, koska todella sota on lähellä, ja niin kuin mä tuossa kuvasin, että Antikristus lähtee liikkeelle, ensimmäinen sinetti avataan, sitten tulee punainen hevonen, syttyy 3. maailmansota. Todennäköisesti seurakunta on otettu ylös sitä ennen. Mutta kaikki tyyni, jos sattuu niin, että tämä sattuu ensin tulemaan tämä sota. Ja meidän pitää olla aina vaikeita aikoja varten. Nämä on nämä 2 puolta asiassa, että me valvomme ja sitten me toivomme ja rukoilemme myös, että me päästään karkuun. Mutta kaikki tyyni, millä tavalla tulee sotaa suhtautua. Ja Naahumin kirja on semmoinen Raamatun kirja. Mä oikeastaan rohkaisen ystävä lue se. Se on lyhyt kirja. Siellä on 3 lukua. Minulla ei ole tämmöinen 1,5 aukeamaa tässä. 1 aukeamaa ja tuolla vähän yläreunassa. Se on näin lyhyt kirja. Tämä kuvaa sodasta. Täällä kuvataan panssareita kaduilla kulkevan. Täällä kuvataan sotavaunuja. Tämä on hirveän kovan tuhon kuvaa täällä, mutta täällä keskellä on toivo. Mä kerran luin tätä, mä ihmettelin, että miten tämmöinen jae Jumalan henki inspiroinut tänne väliin. Koska tämä on niin valtava, kun täällä kuvataan valtavia tuhoja ja jyristyksiä ja sotajoukkoja virtaa ja tuhua se kaupungin ja hävittää. Niin Naahumi 1:7. Hyvä on Herra, turva ahdistuksen päivänä, ja hän tuntee ne, jotka häneen luottavat. Eikö ole valtava asia, että meillä on Kristuskallio? Mä kerron muutamia tarinoita tuossa. Mä löysin hiljattain semmoisen artikkelin tai lehdestä. Siteerauksia kirjasta, johon on kerätty. Siihen kirjaan on kirjoitettu itse asiassa 50 kertomusta sotien aikaa yliluonnollisesta varjeluksesta. Ja nämä on aivan valtavia kertomuksia. Ja se kirja on tämmöinen kuin ihmeellisiä pelastumisia sodassa vuodelta 1976. Olisi mielenkiintoinen kirja, jos jollakin on, niin voi lähettää minulle, mutta minulla ei sitä kirjaa ole. Olisi mielenkiintoinen luki. Mutta siellä oli valtavia tarinoita ja mä sieltä siteerauksia luin. Viikkoa ennen juhannusta 1944, toisen maailmansodan aikaa, 13-vuotias poika joutui hävittäjäkoneen konekiväärien luotisateeseen pyöräillessään Valkjärvellä. Yli 20 luotia oli mennyt hänelle vaatteiden läpi, 2 luotia lakista, 2 puseron hiasta, samoin 2 puseron sivusta ja loput housuista, sivusta ja jalkojen välistä. Eikä yksikään niistä vahingoittanut häntä. Pojan äiti Salosta kirjoittaa ja toteaa, että tämä oli heille varma todistus Jumalan ihmeellisestä varjeluksesta, pelastavasta voimasta ja armosta. Halleluja. Toinen kertomus. Rintamalla olevasta miehestään huolissaan ollut nainen Säviän taipaleelta kirjoittaa siitä, kuinka hän oli yhtenä iltana erityisen voimallisesti rukoillut miehensä puolesta, jotta tämä kotiutuisi terveenä. Nainen oli viimein vaipunut väsyneenä jonkinlaiseen unen ja todellisuuden välitilaan. Ja sitten tapahtui jotakin ihmeellistä. Huoneessa vuoteen lähellä seisoi valkopukuinen olento ja hänellä oli siivet. Hän oli enkeli. Kuulin hänen lausuvan seuraavat sanat aivan selvästi. Herra Jumala suojelee. Siitä näystä nainen sai uskoa ja lohdutusta. Kun sota päättyi, hänen miehensä palasi kotiin terveenä. Enkelisanat olivat toteutuneet täydellisesti. Rukouksen voima aivan valtava. Vielä yksi kertomus.
Mies Pieksämäeltä muistelee, kuinka hän ei uskaltanut luottaa saamansa varoitukseen. Hän oli sotakaveriensa kanssa purkamassa miinoja, kun hän kuuli äänen vaativan häntä heittäytymään kiven taakse. Sotilas ei totellut ääntä, koska ajatteli joutuvansa sotakavereitensa pilikan kohteeksi, jos hän ryhtyy kiven taakse hyppäämään. Samassa miina oli lauennut, ja mies toteaa, jos olisi uskonut varoittavaa ääntä, olisin säilynyt haavoittumatta. Kivi olisi suojannut häneltä kaikilta osumilta. Tässä nähdään tämä toinen puoli. Toki on rukoukset ja nämä Jumala puhuu, mutta meidän pitää ottaa vaari siitä, mitä Jumala sanoo. Mitä tämä, ystävä, mitä minä olen sinulle tänään sanonut, mitä vaaria sinun pitää ottaa siitä? Ja se ensimmäinen on se, että sydän on Kristus kallialla. Me opimme kuuntelemaan Herran ääntä. Se, mitä hän varoittaa ja puhuu. Ja valtava tuo oli tuo artikkeli. Siinä oli monia tämmöisiä lupauksia, mikä me voidaan nähdä Psalmien kirjasta, psalmissa 91. Mitenkä Herra suojelee totisesti. Ajatelkaapa, jos sotakin koittaa, mihin me voidaan luottaa. Jakeesta 4 jakeeseen 7, psalmi 91. Sulillansa hän sinua suojaa ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta. Voidaan se laittaa vaikka päivällä lentävää rakettia. Et ruttua, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päiväsydännä häviötä tekee. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi 10 000 oikealta puolta, ei se sinuun satu. Sinun silmäni saavat vain katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan. Siis valtava lupaus siitä Herran varjeluksesta, niin kuin sodassa kerroin. Näitä olisi valtavasti näitä tarinoita. Israeli sodistakin koko toisen maailmansodan aikana ja sen jälkeen, kun israelilaisten sodista kerrottu, siellä Israelissa on valtavia tarinoita varjeluksesta. 6 päivän sodalta ja Suezin kriisiltä ja itsenäisyyssodalta ja Libanonin sodilta aivan ihmeellisiä tarinoita. Herra Jeesus suojelee häntä, heitä, jotka häneen turvautuvat. Ja se yksi semmoinen iso asia, missä se suoja on, mä vielä haluan lukea sananlaskujen kirja 14 ja jae 26. 14 ja 26 sananlaskut. Herran pelossa on vahva varmuus ja turva vielä lapsillekin. Tähän me saamme luottaa. Kristuksen Jeesuksen verihaavojen alla on turva. Kiitos rakas vapahtaja, Herra Jeesus Kristus, että sinä olet puhunut Herra meille. Ja kiitos Herra sanasta ja Herra, auta meitä Herra, että me otamme vaarin siitä, mutta Herra, meillä ei ole tätä sodan pelekua ja maailman pelekua, vaan Herran pelekua, jossa on varmuus ja vahva turva vielä lapsillekin. Siunaa Herra jokainen katsoja, anna se turva, anna se vahvuus, että se pelottaa, mistä me emme tiedä, mutta se mitä me voimme Jumalan sanasta ja ilmoituksista lukea, siihen me saamme luottaa. Siunaa Herra jokainen ystävä ja Herra, siellä on ollut rukouspyyntöjä Herra perhekunnan pelastumisen puolesta. Siellä on ollut rukouspyyntöjä lähetetty, äiti on lähettänyt miehensä puolesta ja lapsiensa puolesta. Herra, kosketa heitä. Herra, vapauta heitä. Herra, vapauta heidät kaikista pimeyden kaaleista ja johda Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Herra, sinä olet tullut vapauttamaan, Herra, vangittuja, Herra. Siellä on, Herra, ystävillä, veljillä ja sisarilla ollut sairautta, Herra, ja siellä on muutamia evankelistoja, joiden kanssa on jutellut. Heillä on sairautta ja vaikeuksia, Herra, niin kohtaa, Herra, noita sairauksia, Herra. Ojenna kätivartesi, Herra, sinun parantava kosketus, Herra. Me haluamme, Herra, sinun luottaa, että Herra, sinä olet, Herra, kipujen mies ja sairauden tuttava, että Herra, sinä rakastat, Herra, niitäkin ja sä näet tuskat ja vaivat, Herra. Anna voimaa, kosketa, paranna, Herra, vahvista, Herra, ja tuo toivo, Herra, tässäkin ajassa. Siunaa jokainen katsoja, joka nyt katselee, Herra, sä näet kaikki taloudellisetkin ongelmat, Herra. Me sälytämme sinun päällesi, Herra, ja auta meitä, että me evankeliumia julistaisimme. Sillä Herra, sinä sanot sanasta, voi meitä, jos me emme
evankeliumia julistaa, että Herra, anna meille se todistuksen sana ja siunaa jokainen katsoja nyt ja jälkeen, Herra, ja anna se voima ja varmuus, että Herrassa Jeesuksessa on turva niin sodan kuin rauha-aikanakin. Sillä meidän vaelluksemme me emme tiedä kauanko me kukainenkin vaellamme, mutta että me Jeesuksessa vaeltaisimme ja meillä olisi se varma turva, kun meidän aika loppuu, että me menemme taivaan isän kotiin. Jeesuksen veren puhdistamina. Pääsemme synneen kahleista vapaaksi ja Jeesus Kristus on kuollut meidän puolesta. Herra, anna meidän olla sinun todistajiasi, Herra. Sillä sinä olet sanonut, että joka häpeää sinua tässä sukupolvessa ja tässä ajassa, niin sinä olet häpeävää niitä. Että Herra, auta, että me emme häpeä Jeesuksen todistusta, vaan pidämme se esillä. Ja siunaa jokainen veli ja sisar, Herra. Ja johdata meitä kaikkia Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Ja täytä hengelläsi, Herra. Täytä sanallasi, avaa sanasi, anna profeetiallista sanaa, Herra. Aivan oikein profeetia armolahja anna, että monet saisivat nähdä Jumalan antamia unia, näkyjä, ilmestyksiä, saada profeetia sana, anna se rohkeus jakaa niitä. Sillä profeetia armolahja on muiden rakentumiseksi, että me saamme rakentua yhteisestä uskosta. Ja Herra Jeesus, siunaamaan meitä verihaavojesi kautta, kolkata veren voimamme, laskemme elämämme karitsaveren alle. Ja ystävä, minä siunaan ja laske sinun elämäsi karitsaveren alle, sinun perheesi, sinun ystäväsi. Ne olkoon Jeesuksen veren alla ja tähän me luotamme Kristuksessa Jeesuksessa, meidän vapahtajassamme. Aamen, aamen. Ole oikein siunattu ystävä ja taas ensi kertaa. Moi moi.